Hei, tervetuloa Solu- ja Kun perusteiden pari, jossa nyt saadaan biologiset makromolekyylit ja nukleotidit kasaan sillä, että me katsotaan, että muistetaan, että meillä on sellaisia nukleotideja, joilla ei ole mitään tekemistä sen periytyvyyden tai sen, että meillä on jotain rakennusohjeita, niitä tämmöisten kanssa. Meillä on ylipäätään soluissa paljon fosforiyhdisteitä, ja fosforiyhdisteet tarkoittaa sitä, että siellä on fosfaattia. Meillä on siellä DNA ja RNA, niiden rakenteet me käytiinkin jo läpi nämä fosforihapon diestereitä. Sitten meillä on olemassa tämmöisiä energie, energiaan liittyviä molekyylejä, ATP tai fosfokreatiinia, fosfoenolpyruvaattia. Ne myöskin, niissä on fosforihappoa pohjalla. Sitten meillä on olemassa tällaisia ää, molekyylejä, jotka vaikuttavat jonnekin reaktioihin. Niistä tuttuimpia, tuttuimpia varmaan on NAD ja NADP, jotka oli siellä energiametaboliassa, mutta meillä on myös tämmöinen fosfaatti, joka on tämmöinen B-vitamiini. Ja näiden lisäksi meillä on vielä fosfaatteja, fosforiyhdisteitä, jotka, jotka on tämmöisiä lisätänne metabolian välituotteita tai metabolian tota, niin edelleen. Eli meillä on lisätty fosforia hyvin moneen molekyyliin, ja idea tässä fosforin lisäämisessä on näille se, että silloin siinä on negatiivinen varaus, ne ei lähde millään sieltä solusta pois. Ja silloin me saadaan paremmin pidettyä nämä kaalisarvoiset aineet meidän itsellemme. Ja ruvetaan katsomaan, mitä, mitä sieltä tulee vastaan. Onko nämä fosforiyhdisteet nyt sitten nukleotideja vai ei? Otetaan ATP. ATP tuohan näyttää aivan selvältä nukleotidilta. Siinä on tämmöinen purinirengas, joka on liittynyt viiden atomin renkaaseen, jossa on yhtenä ha atomina happi, eli siinä on sokeri. Ja sitten siellä on fosfaatti, tai oikeastaan kolme fosfaattia. Eli tässä on nyt adenosiinitrifosfaatti, selvä nukleotidi. Samalla lailla voidaan tehdä nukleotidi guaniinista. Saadaan guaniinitrifosfaattia. toimii energialähteenä G-proteiineille. Eli nämä, missä on tämä iso rengas, niin nämä toimii myös yksinään. Ja nämä molemmat toimii myös siinä, että voidaan tehdä näiden perusteella syklisiä molekyylejä, signaalivälitysketjuun. Voidaan tehdä syklistä AMP, syklistä GMP. Sillä, että otetaan noista kaksi fosfaattia pois ja tuo viimeinen fosfaatti pyöräytetään toiseksi renkaaksi tämän sokerin viereen no, jotta homma ei mene liian helpoksi, niin on olemassa myös tämmöisiä dinukleotideja. Niissä kaksi nukleotidia on liittynyt 3,5, ihan perintein, mutta hei, näähän on liittynytkin kahdella tapaa 3,5. Eli ne on kahden fosfaatin välityksellä nämä sokeri, sokerit, toisissaan kiinni. Ja nämä toimii kaiketi geenien säätelyssä ja solusignaloinnissa bakteereilla ja arkeilla. Sen takia ne eivät tuttuja, sen takia niitä ei käydä koulukirjoissa läpi. Sekä GMPstä että AMPstä on olemassa tällaisia, tällaisia molekyylejä olemassa. Ja nykyään niitä on myös löytynyt nisäkkäiltä, ja ne liittyy kaiketi immunipuolustukseen siellä solun sisällä, mutta näistä ei oikein kunnolla vielä tiedetä. No, mitenkäs sitten protonisiepparit? Meillä on protonisieppari NAD. Siinähän vihreällä laatikolla näkyy selvä nukleotidi. Ihan samanlainen rakenne kuin siinä ATP. Eli siellä on tämä iso rengas, joka on tää, jossa on typpeä. Eli siinä on tämä emäs, sitten siinä on se sokeri, sitten siinä on fosfaatti. Toinen fosfaatti, sokeri ja taas emäsrengas. Sen takia se on tämmöinen dinukleotidi. Ja tämä jälkimmäinen rengas, tai se mikä on siellä kaikkein vasemmalla tuossa, niin se on nyt nikotinamidi rengas ja siinä sattuu olemaan typpi sellaisessa kohdassa, että tuohon kohtaan voidaan lisätä protoni. Ja silloin me saadaan sitä NADH. -ta. Vastaavalla tavalla meillä on tämä NADP, joka oli siellä kasvien fotosynteesissä. Ainoa ero on se, että nyt toi yksi hydroksyyliryhmä siinä sokerissa on fosforuloitu. Ja sitten meillä on olemassa vielä se FAD. Jälleen vihreällä laatikolla aivan identtinen rakenne. Ja sen jälkeen toinen fosfaatti, pieni hiiliketju, jossa on monta alkoholiryhmää, ja sitten tuommoinen kolmen renkaan yhdiste, jossa on kaksi tyyppiä. Niihin molempiin typpiin voidaan siepata protoneita. Ja sen takia FADstä voidaan saada sitten FAD-H2. Entäs sitten koentsyymi A? Tämähän oli semmoinen, mikä oli siellä sitraattisyklissä. Huomataan jälleen, että siellä on typpeä sisältävä rengas, siinä on sokeri, jota on sen verran muokattu, sinne on fosfaatti lisätty, ja sitten siinä on fosfaatti siinä vitosiilessä. Eli edelleen ihan... Samanlainen nukleotidi on kyseessä. Siellä on adenini ems, ribosisokeri, fosfaatti vitoshiilessä. Kiitoksia.